No, mä oon itse henkilökohtaisesti tykännyt ainakin, että mä oon kohdeltu tosi hyvin ja on kaikki työkalut tullut heti valmiina ja ei tarvii pykiä, että pääsee tekemään suoraan vaan. Että hyvä on ollut olla töissä. Mä tykkään olla veijillä, koska veijillä tavallaan panostetaan siihen, että pääsee eteenpäin ja ei junnaa niissä samoissa hommissa. Ja se ei haittaa, että sä et osaa kaikkea, mutta sulle aina niin kuin opetetaan sitten, jos et sä osaa. Ja panostetaan siihen kouluttautumiseen. On totta kai, että silloin kun tuli hommiin, niin kalustana oli lapio ja harava ja nykyään kuitenkin ajetaan isoa kaivinkonetta. Ei oo.